On tässä pientä säätöä. Pientä säätöä käynnissä, mutta mä joskus oon tajunnut, että mulla on niin paljon elämässä kyllä kaikkea säätöä, että en mä voi antaa niiden häiritä sitä, että jos mulla on jotain tehtävää. Eli moi! Kello on hei jotain 6:30 Suomen aikaa ja 5:30 sitten tätä aikaa täällä. Vähän erikoinen paikka kuvata, mutta ainakin ensimmäistä kertaa näkyy nyt tää tausta. Mä ajattelin ennen kuin mä lähdin tähän videohommaan, että olisi tosi siistiä, että jos ton taustan saisi sit aina näkyviin, mutta se on jotenkin valaistusteknillisistä syistä ollut aika mahdottomuus, niin se on ollut aika usein kiinni. Mutta onhan toi paljon jännemmän näköistä, että näkyy. Joo. Mut tultiin tosiaan tämmöiseen Ulvik-nimiseen kylään. Tää on tässä viereisen vuonon niinku rantamilla ja ollaan tässä aika iisisti otettu. Vähän safkaa laitettiin ja just tota mato-onkimista. Mä en tiedä mikä siinä on, että mulla ei toi virvelöinti niinku lähestä yhtään. Mulla on joku 3 virveliä mennyt myös se, että niinku nyt ihan uusi virveli mä heitin tälleen pari kertaa ja kampi taas lensi järveen niin, tai tonne vuonoon. Et se on jotenkin vähän mahdotonta ollut, mutta mato-onkiminen on ihan hauskaa. Ja löytyi matojakin nyt, kun ensimmäistä kertaa satohetkeä. Oli tänään myös ideana vähän, että oltaisiin käyty vaeltamassa tuolla jonkun vuoren huipulla, mutta just tämän sateen takia oltiin, että siirretään sitten johonkin hamaan tulevaisuuteen ja mennään sitten myöhemmällä kertaa. Ja kyllä sitä varmasti kärkää, kun ei tässä mikään kiire mihinkään ole, että käydä patikoimassa. Täällä oli myös tosi siisti skede-ramppi. Mä en mikään hyvä skeittaa ole, mutta mä tykkään minirampilla vetää, niin täältä löytyi sitten tällainen mini. Että tota tulee kyllä varmasti sit käytyä testailemassa, kun mulla on skedelauta kuitenkin messissä ja kypäräkin tota varten, että voi tuommoista betonista miniä vetää, niin nice. Mut joo, tämmöiset tosi pikaiset kuulumiset tänään. Tossa pitää jatkaa tuota kalastelua vielä ja tuliko sieltä jotain? Sait sä jotain? Näytti siltä, kun löysi. Onkin nousi, mutta ei sieltä vissiin mitään tarttunut. Mutta katsotaan, jos siitä tulisi vähän myöhemmin vielä. Varmaan jatketaan tästä vielä tätä vuonoa pitkin ja käydään katsoa, jos löytyy jotain kalapaikkoja, jotka olisi semmosia, missä viittisi yötäkin olla. Tää on siis ihan tien vieressä nyt tää parkki. Tässä ei viitti kyllä yöpyyn, mutta tähän päätettiin pysähtyä. Aikaisemmin oltiin tossa jossain kaupungin niin semmoisella rannalla, missä oli semmoinen veneiden laskupaikka, mutta siihen tuli sitten jotkut tyypit. Mä en tiedä yhtään, mitä ne tuo keskellä vuonoa teki, mutta semmoisella isolla lautalla. Vissiin poraili jotain sinne ja niin loppu työpäivä, niin ne tuli sitten ajeleen sen siihen ja piti vähän mekkalaa, niin me päätettiin sitten lähteä siitä. Ne oli kyllä ihan hauska olosia tyyppejä ja heitti jokut pikkujärryt siinä, mutta ei meillä nyt ollut mitään kiintymyssuhdetta varsinaisesti siihen paikkaan muutenkaan, niin olisi hyvä lähteä liikkeelle. Mä myös ehkä päätin, että mä voisin nyt olla tässä kylässä hetken aikaa vielä pidempään, että en lähtiskään sinne Eidfjordiin sitten huomenna vielä takas vaan. Tossa tarvii maksaa semmoista siltamaksua, mitä menee niin 10 suuntaansa, niin ei niinku viittisi ihan huvikseen ajella sinne 30 kilsaa ja sitten maksaa vielä 10 siitä sillasta, jos ei varsinaisesti mitään tehtävää siellä ole, niin tänne jäädä hetkeksi aikaa ja ottaa ihan rauhassa ja nauttia elämästä. Muuten siitä Vossin, se kävi kalliiksi se Vossin dyykkaaminen. Lähdettiin käymään siellä isossa kaupungissa. Sinne joutui just noin siltamaksut maksaa ja sitten ajelee 50 kilsaa suuntaansa ja mitään dyykattavaa ei löydetty, paitsi sitten jotain salaatin keriä ja niitä otettiin ja käytiin tänään sitten heittelemään niitä lampaille, kun täällä on tosi paljon niinku lammas. En tiedä, onko näissä lammastiloja, kai semmosiakin, mutta niinku vapaana lampaita, niin heitettiin sitten vähän niitä salaatteja niille ja ne oli kyllä fiiliksissä. Että parempi ne lampaille antaa, kun heittää vaan roskia. Mut joo, se dyykkaaminen oli nyt liian kallis harrastus. Maksoi 35 € ja mut hauskaa myös. Joo. Mut ei mitään, hei. Kuullaan huomenna ja katsotaan, että oltaisiko saatu tänään mitään fisuja. Moi!